Hyvää päivää! Aalasten nuorisoseura järjestää luontokuvauskilpailun nuorille 1.3.–31.5.2014. Valokuvauksen kilpailulla etsitään uutta luontokuvitusta sekä Peittoon kierrätyspuistoon ja hankkeen nettisivuille. Peittoon sijaitsee Porin pohjoispuolella Saaristotien varrella lähellä Ahlaisten kylää, valtatie 8 ja satamaa. Kilpailuun voivat osallistua kaikki vuosina 1996–2001 syntyneet nuoret. Nuorisoseura vietti laskiaista sunnuntaina Nuotion äärellä. Trullitapahtumaa ei tänä vuonna järjestetty sääolosuhteiden vuoksi. Laskiaisvalkeat paloivat laskiaissunnuntaina nuorisoseuran larppialueella ja kodassa paistettiin makkaraa ja juotiin nokipannukahvia. Kevät on jo hyvällä alulla. Lumet ovat sulaneet, jäät lähtivät varkain. Eteläjoki virtasi vapaana 13.3. Menovinkkejä! Tiistaina 15.4. kello 18.20 opintokerhojen kevät huumaa Ahlaisten koululla. Menossa mukana Otsolan bändikerho Puutuja, entisöinti Ahlaisten kudontapiiri, Ahlaisten joukoryhmä sekä koulun ilmaistaito Ahlaisten nuorisoseura. Tilaisuus on maksuton. Onnikutsuu kylän avoimet kylätapahtuma on myös Ahlaisissa 26.4. kello 10–13 Vanhaputajalla avoimet ovet ja sisori. Kello 12 retki Hööpokin laavulle, lähtö Vanhaputajalta ja kello 14 frisbeegolf-kisa urheilukentän maastossa. Tässä uutiset tällä kertaa. Hyvää päivänjatkoa!